täältä ja ensimmäisessä suunnalta on varmaan BH-kauppa, että itsellekin kamera viereen vähän päivitelty. Tää vaan iso kaupunki on ja kaiken näköistä nähtävää irti. Ei mitään, siis jästä. Devil, I tell a hater, God bless you. Cherish moments that special, you gotta keep the memento. If you love me, then I love you, and I could never forget you. Some memories don't fade, sometimes you miss the old days. But nothing changed, lest you change what's around you. How you think, how you live, how you speak, how you walk, how you blink, how you talk, how you teach, how you reach, let it sink. What's your purpose, what's your passion, did it pain, what's your plan? Is it plain, on a plane, how to play? I'm just playing. What's your purpose, what's your passion, did it pain, what's your plan? Is it plain, on a plane, how to play? I'm just playing. I beat my Joby, feel like Obi-Wan Kenobi, cause I'm a... Tää vuosiluvun tuolla samaa, miten kaupunki on kehittynyt. Aika hieno. Welcome to One World Observatory. Because I'm watching my step, putting money on the phone, cadab and call and collect. All in respect, I can't lie, I'm just here for a check. Just to bail my family out and to buy your family house. A lot of people only talking, put your money where your mouth is. Some memories don't fade, sometimes you miss the old days. But nothing changed, lest you change what's around you. How you think, how you live, how you speak, how you walk, how you blink, how you talk, how you teach, how you reach, let it sink. What's your purpose, what's your passion, did it pain, what's your plan? Is it plain, on a plane, how to play? I'm just playing. What's your purpose, what's your passion, did it pain, what's your plan? Talking about blue skies, talking about sunshine, driving with the top down, feeling free, talking about you and me, talking about smooth sailing on calm seas, feeling all flowers and bees, talking about you. Talking about the day, have first learned your
paikkoja, niin edes mä tykkään käydä näin omalla. Eiköhän täältä löydy jotain kivaa ihan selkeästi. Rupen tää mikkitestiä testaa. Toimiiks tää? Kukkuu. Toimiiks tää täällä vessassa? Täällä on kaiken näköistä. Aina ja ainoan kauneusunet. Noniin. Tänään olisi lauantai ja lähdetään me tästä aamupalaan. Me ollaan hyövytty tässä Washington Street 99:ssä. Tämmönen Holiday Inn hotellista. Tää on ollut ihan ok. Ei oo mitään hirveempi. Ilmastointilaite on vähän paska. Tai lämmityslaite, mikä ikänäkään jouduttiin kerran vaihtaa huone, kun se ei toiminut ollenkaan. Täällä on kohtalaisen viileä yöllä. Täällä on meidän upea hotelli. Täällä oli kerroksia joku 55, mutta me saatiin 7 kerros. Eikö nyt sielläkin pärjätä? Highlinein metsästystä vai? Mikä se on? Onko se highline? Highlinein alku. Tätä on kovasti kehuttu. Kyllä ehdottomasti täällä nämä rakennukset on ihan hemmetin hienoja. Täällä on opinnäytetyö ihan selkeästi. Sähkömiehen unelma. Kirjakaupassa kaikkea hassua. Täällä oli ehkä kovin synttärikortti ikinä. Here. Täällä on tämmönen kauppahalli. Täällä on kaiken näköistä näkymistä. Täällä on kaikki aukeaa vasta 10:00. Niin ei täällä ole hirveästi vielä mitään auki. Toi Highline on kyllä tosi hieno. Suosittelen käveleen. Nyt pääsee mikkiikin testaamaan. Toi on toi Rode Go-kitti. Kävin ostaa sellaisen eilen. Tuntuu ainakin, että pelit on ihan ok. Kaikkein tärkein juttu, mitä täällä lomalla pitää tehdä, on lähettää postikortti sukulaisille. Or not. Täällä on Sex and the City -portaat. Siinä on laitettu mielenosoitus laput ikkuna. Kohti Brooklynia. Brooklyn Bridge. Tässä on hyvä spotti. Tää on tää paikka, mihin kaikki tulee ottaa selfieitä tänne. Hirveä määrä jengiä. Täällä ottaa sillasta kuva. Se näkyy sopivasti tuolta reiästä. Tänne on sillalle eksynyt vähän muutakin porukkaa. Täällä on ihan hirviä porukkaa tää nyt. Vai mitä?
joista kukaan ei väistä. Ei, me ollaan suomalaisia, kato me ei väistetä, niin meitä käy päin kaikki kävelee vaan. Intiaaneja ja kaiken näköistä. Voi olla, että lähdetään kohta pois.